Tämä on helppo katsoa tosta, kun lähet, että kuka hässi ja kenen kanssa ja missä, niin se alkaa olla jo sitten niin aika lailla maalissa. Hello! Se on Demoninen täällä ja mun kanssa filmi katkeaa ja panemut sekaisin hiteistä tunnettu Aleksanteri Hakaniemi. Hello! Ja me tullaan pelaamaan tänään elokuvatriviaa. Me otetaan tuolta lappu ja selitetään toisillemme elokuva tai sarja alle 5 sekunnissa sillä tavalla, että ei saa käyttää roolihahmojen eikä näyttelijöiden nimeä eikä myöskään elokuvan nimessä esiintyviä sanoja. Niin 5 sekuntia aikaa. 5 sekuntia aikaa. Ja se alkaa siitä, kun sä oot... Noniin, nyt pitää mennä jo. Aivan joo. Hei, tässä on paljon leluja ja sitten ne siellä... Toi story. Just näin. Mut sä sanoit lelusanan. No mut se on englanniksi ihan eri sana. Et sä voi kääntää! No mitä mä voin sanoa sitten? Asiat, millä lapset leikkii, seikkailee ympäri ämpäri. Mulla on muuten Toy Story tatuointikin. Okei, sä saat tästä nyt niinku semmosen... Onko puolikkaan edes? Puolikkaan pisteen, jos... Mut joo, en mä kyllä ois voinut suorakaan kääntää, että lelutarina olisi ehkä ollut vähän väärin. No joo, ymmärrän missä pointin. Missä se tatuointi on? Se on just itse asiassa tossa, se ettei oikein näe. Mut se on se semmonen se dinosaurus se. Se. Mikä sen nimi on? Rex. Jengi istuu siellä vankilassa ja hässii toisiaan. Orange is the New Black. Ja kyllä! Eikö se nyt siihen perustu? No eikö se perustu siihen? No ainakin mun muistikuvan mukaan. Mä koitin vaan niinku miettiä nättiä sanaa hässimiselle, enkä niin. Mä löytänyt sitä. Ois se voinut tietty sanoa, että se on naisvankilasarjakin, mutta sanoit, että ne hässii siellä. Nyt me ollaan saatu kiinni siitä, mitä me teemme, joten hypätään eteenpäin. Kokeillaan. Siinä on semmonen semmonen joku, onko se siis salapoliisiagentti, mikä se on? Vähän niinku naisten James Bond. Semmonen, josta tehty pelejä myös. Kauhan sä selität! Mä veikkaan, että 5 sekuntia meni mun biologisen kellon mukaan. Niin. Mut veikkaan Tomb Raideria. No se on näin. Mut toikaan nyt ei ollut kyllä ihan juoni edellä enää, mutta se naisten James Bond vielä melkein ehkä... Eikä se edes oo, se on naisten Indiana Jones. Ai joo vai. Mä en ole ikinä nähnyt. Mä oon muuten pelannut Pleikka 1 joskus sit Tomb Raideri jossain kaveri, mutta mä en oo muuten nähnyt mitään leffoja siinä. Siis nuoriso jengi ja... Viisikko. Siis viisikko. Mä aloin ihan tosissani selittää tätä nytten. Ja tuhannen kerran sanon tällä sohvalla, että mä en oo nähnyt jaksoakaan Skamia. Sen mä oisin saanut kyllä selittää. Mäkin itse asiassa myöhään lähdin siihen messiin, mutta kyllä mä sen katsoin sit ihan suoraan. Mä oisit sanonut, että ne hässii siellä ja... Niin, mutta norjalaiset. Mä olin sanomassa niin norjalainen nuorten sarja, mutta se ei taas ole juoni. Ja sit mä hetkeksi sekoitin sen tosta 5 sekunnissa Skinsiin, joka on sit taas loistava nuorten sarja. Okay. Eli ilmeisesti sama kuin Scab, mutta brittiläiset nuoret hässii. Joo, just näin. No joka tapauksessa joku hässii jossain, sitähän nää sarjat aina. Paitsi Tomb Raider, joka on tietenkin naisten James Bond. No niin, nyt tässä hässii kaiken maailman semmoset keskiajan... Ihmetyypit. Game of Thrones! Näin just. Tuo on helppo katsoa tosta, kun lähet, että kuka hässi ja kenen kanssa ja missä, niin se alkaa olla jo sit niin aika lailla maalissa. Tajuat pointit. Toi story oli vähän vaikea siinä. Kaivosta nousee kuratukkainen tyttö. Ring. Ja kyllä! Oli. Sieltä se nousi. Mä katsot joskus kouluskin jopa mun mielestä ringin. Millä luokalla? Mun mielestä se oli niin kuin ala-asteella jopa. Mä saattoi olla joku vähän tämmönen tunti, mihin opettaja ei ollut mukana. No siinä ne väistelee sillä lailla hienosti luoteja sillä lailla taaksepäin. Matrix! Joo. Tää on jännää, miten elokuvien juonet loppujen lopuksi kiteytyy siihen yhteen ikoniseen kohtaukseen. Niin. Kyllä se traileri riittää. Se on vähän niinku, että kirjast riittää takakansi. Se on sun vuoro. Siinä on semmonen isä ja perhe ja kaikilla on maksatauti ja... En mä tiedä. Kuulostaa tosi ankealta. Ei, mä en oikeesti tiedä, mikä toi on. Isällä ja lapsilla kaikilla maksatauti. Eikä vähän huonosti selitetty juoni, mutta Simpsonit. Eihän toi nyt. Ai niin kun ne on keltaisia. Niin kun ne on keltaisia. No mä ajattelin, mä mietin ihan konkreettisesti. Mä luotin suhun. Mutta eikö siitä olisi voinut sanoa, että ne on kaikki keltaisia? Mä tiedän, kun itse on vaan tälleen oranssi, niin mä en tiedä noita keltaisten ongelmaa. Niin mistä ne tulee? En mä kyllä tiedä, mistä punapäätkään tulee, mutta punapäissä pitäisi olla 0,4% enemmän neanderthalaisihmistä kuin muissa. Mä en muista mitään muut tommosia meidän lukuja, kun vaan sen, että meitä on vissiin 2% maapallossa. Ja meillä ei ole sieluja. No nyt me mentiin taas niinku niihin kaikkiin faktoihin, joita ei tarvitse julkisesti luotella. Niin, joo. Muistakaa vaan se, että meitä on tosi vähän ja me ollaan sulosia. Ja me hässitään paljon. No seuraava lappu. No niin. No siinä varmaan taistellaan tosi paljon semmoisessa ryhmässä ja leffahan se varmaan on. Ja, no en mä sano kyllä sen nimenkin tavallaan siinä jo. No siinä vaiheessa mä sanon Fantastic Four. Ei se ole lähelläkään, Fight Club.
Mä sanoin, että taistelee ryhmässä. No mutta mä ajattelin, koska siis Fantastic Fourhan on nelikko, niin, joka taistelee toisaalta, se on muuten hyvä. Mä tykkään. Mut sä et oo nähnyt Fight Clubia ja tosta sä tykkäät. Mä tykkään kaikista supersankarielokuvista. Kuka on sun lempi supersankari? Iron Man ja Spider-Man on mun lemppareit. Sama. Joo, por favor. Nainen metsissä meren takana ja sinne tulee mies, joka pelastaa hänet villiasukeilta. Pocahontas. Eikö se oo se? On. Noniin. Eikö mun vuoro? Joo, kahta viimeistä näköjään. Sijoittuu sinne jonnekin tosi way backiin. Siellä on semmoinen mammutti ja semmoinen laiske. Ice Age! Joo. Mulla meni se, mikä, oliko se kolmas Ice Age ihan pieleen, kun mä kävin leffassa kattoo se. Mulla oli noin ensimmäistä kertaa noin 3D-lasit niinku rikki. Se semmoista 3D-höttöä ilman niitä laseja. Ja sulla ei käynyt mielessä missään vaiheessa käydä kysymässä uusia laseja? Ei, eihän mä nyt käy. Mä oon suomalainen mies ja näin. Että mä oon sillä lailla, että mä kannan nää oikeesti nää kaikki ostokset tästä ilman pussiin. Joo, ja pärjätään yksi. Pärjätään nimenomaan yksi. Älä nyt käy kysymässä mitään ja näin poispäin. Miten sä muuten oot nyt pärjännyt, kun sä oot lähtenyt kiertueellekin yksin? Siis millainen muutos se on ollut? Koska Blockfesteillähän teillä oli Eveliina kanssa viimeinen yhteinen keikka. Joo, tietenkin on eri jengi, kenen kanssa kiertää. Sitten siinä on vähän itse semmoisessa pomoroolissa, mutta en mä kyllä sellaista osaa niin kauheasti ottaa. Mutta pystyy vähän sellainen elää ehkä unelmaa enemmän vielä, kun on se oma musa ja näkee, kuinka jengi tulee sinne. Sitten voi vähän jutella niille ja muuta. Niin. On se tosi siisti. Saa konkretiaa noille kaikille hienoille luvuille, mitä on tullut joka puolella. Viimeinen elokuva, onko se mun vuoro selittää? Se on sun vuoro. Kaveruksia tosi paljon New Yorkissa ja ne elää elämäänsä. How I Met Your Mother. Friendit. Kyllä! Kumpi kumpi. Niin, mutta kun ne on sama asia. Niin. Siis How I Met Your Mother on mun lempisarja. Ja just tämän entisen työnantajan Evelinan kanssa ollaan katsottu siis sillä lailla niin miljoona kertaa sitten vielä just tullut rundilla. Ihan sama mistä kaudessa se laittaa, kun se laittaa vaan pyörimään. Niin. Kenen roolin sä haluaisit How I Met Your Motherissa, jos yksi pitäisi ottaa? Kyllä mä jotenkin siihen Teddy on kuitenkin kaikkein eniten samaistunut vähän semmoinen rakkauden etsiä sitten kuitenkin, kun itsekin vähän sellainen sekoilee ja silloin tällöin yksi ja sitten rakastuu ja eroaa ja kaikkea, niin musta siinä on ehkä eniten tietenkin sitten samaistuttamista. Kiitoksia Aleksanteri Hakaniemi. Kiitos tässä paljon. Tässä kisassa ei pisteitä jaettukaan, mutta onneksi me ei voittajia tarvittu, koska mehän ollaan jo samalla puolella muutenkin. Niin me ollaan. Morjens!